No niin, se olisi sitten, kello on jo ihan nyt 3. Joo, mä kepasin ihan justi hakeen postipaketin, kiitos paketista, ja sit mä hommasin itselle tämmösen pelin, mitä voi pelailla. Lätkäshakki. Lätkäpeli. Kattokaa tällaisen lätkäpelin. Vanhan ajan peli, lätkäpelin. Lätkäshakki. Ootteko nähnyt tällaista vanhaa lätkäpeliä? Lätkäshakki. Tämmösen tuli hankittua. Ice hockey shark. Ice hockey shakki. Sellainen tuli hankittua. Sitten tuli tää paketti. Lähtääks lukemaan mitä paketissa nyt sitten. Mitä paketista löytyy? Avasin se jo äkkiä valmiiksi, niin ei mene avaukseen, ei mene aikaa. Ei tuhrannu turhaa aikaa siihen, että te joudutte odottaa sitä, että saadaan paketti auki, niin se on auki jo valmiiksi, niin päästään saman tien lukemaan tämä lappu. Katsotaan, mitä paketti on nopeammin. Hei Niilo 22, saa lukea videolla. Tuli tossa elokuva kaapista siivotessa mieleen, että sinähän tykkäät katsoa paljon elokuvia, niinpä päätin lahjoittaa sinulle kaikki elokuvat, jotka itse olen katsonut liian moneen kertaan. Laatikosta löytyy monenlaista elokuvaa, kauhusta, komedioa, löytyy myös monta K-18 leivällä varustettua elokuvaa, toivottavasti nautit niistä. Mukana on myös 2 PC-peliä, eipä mulla on tässä sen kummempaa, hyvä syksyn jatkoa ja lumen odotusta, mukavaa syksyn ja joulun odotusta ja lumen. Kiitos, kiitos. Lähdetään sitten katselemaan mitä tuli. Mikäs tää tämmönen on? Oho, Milla Jokovicin tähdittämä. Tässä on Robert De Niro, se on ihan jees. Sitten on tää Milla Jokovic, joka esittelee tuossa Resident Evilissa, ja sitten on toi Edward Norton, joka on kans, mikä on siinä American History X. Tuossa on toi American History X, sitten on Resident Evil näyttelijä, sitten on Robert De Niro. Voi olla loistava leffa. Voi olla kyllä loistava Blu-ray. Ihan kiitoksia siitä, se on ihan loistava. Varmasti on loistava, toi on toi just toi. Se tuli kuuluisaksi, ainakin mä tuli siitä tosta Fifth Elementistä, tuli niin kuin siitä, mä ihmettelin, että kuka tää on tää naisnäyttelijä, tämä Milla Jokovic, niin tämä justiin, millä se tuli siitä tutuksi Fifth Element, Bruce Willisin tähdittämästä Fifth Element -elokuvasta, niin tuli siitä tutuksi, sitten mä tajusin, että aha, se on se sama, mikä on siinä. Sitten tuli PC-peli, ihan loistava, kiitoksia vaan. Sitten löytyy, tääkin on ihan jees PC-peli. Sitten on, oi. Wow, sauf. Wow, the Blu-ray, sauf. Kauhua. Kaikkien aikojen kauhu saaka kiertyy piinaavan päätökseensä. Toi on hyvä. Oi kato. Yes. Voi olla hyvä Johnny Deppin elokuva, voi olla ihan jees. Yes, Pirates of the Caribbean. Yes. Silent Hill. Ja sitten Blood. Joku susi. Ihan jees. Paha pukki. Tää on paha pukki. Bad sentaa. Paha pukki. Yes. Sitten täällä on. Sitten on tää hauska. Tää on aika hauska.
Tää on kyllä hauskaa. Tää on kyllä ehkä enemmäkseen, en tiedä, olisiko tää naisten maku enemmäkseen kuin äijien maku, mutta kaikkien katsottavissa kuin housut pois! Housut pois. Tää on kans hyvä. Tyttö nimeltään Nikita. Ihan jees. Pitkästä aikaa. Vanha kunnon Matrix-elokuvaa. Can you read this? Matrix, Mr. Matrix-elokuvaa. Vanhan kunnon Matrix-elokuva. Sitten on... The X-Files. Yes. Sitten on hyvä elokuva. Mikään ei ole sitä, miltä näyttää. Silmänkääntäjää. Kiitoksia hurjasti, iso hurjasti. Nyt on semmonen elokuva elämys taas, että voi katsella taas. Pitkiin syksyihin on hyvä katsella sitten. Resident Evil. Arm best are off. Resident Evil. Dead. Oi, kauhua. Ja yeah, tämmönen. Mutta tässä on tämä George Clooney. Muuten tässä on hyvät näyttelijät, että George Clooney ei oikein meikäläiselle nappaa jostakin syystä. Sitten. Oi. Onks tää... Ei, tää on pokka, tää on 3-4. Tää on kakkonen, hitsi kun tää on kakkonen. Ois nuo ollut edes ykkönen, mutta pokka pitää, Mr. Hajasen. Ihan loistava. Oi. Yes, saa. Nyt voi sitten katsoa. Onks tää sama elokuva Blu-raynakin sitten? Kuitenkin. Sitten löytyy... joku nyrkkeilyelokuva. No kummeria tietenkin on. Tässä on kolme... Tässä on hyvät leffat. Rat Pit. Joku hyvä Rat Pitin elokuva. En sano mitään. Voi alkaa syynä, että onks tää hyvä. Tää voi olla hyvä. Perustuu yhteen USA historian kuuluisimpaan henkirikosten sarjaan. Tää mua voi kiinnostaakin. Tää voi olla hyvä. Pitää varmaan lähteä tätä katselemaan tai sitten katon sen Tyttö sinalle tähti. Sitten on tämä. Oi. Sitten olis... Tää oli hyvä. Tää oli ihan loistava tämä. Hyvä. Sitten olis... Peräkammarin pojat.
Kiitos, kyllä lähtee. Ui, onks tää nyt sitten? Älä nyt vaan sano. Ui. Ykkönen ja kakkonen, yes, ykkönen ja kakkonen. Kolme ja nelonen. Nyt mä voin katsoa Mr. Hajasen pokka pitää. Nyt kun mä pääsin tätä kattoon, niin sukat lähtee jalasta, kun mä tätä katson. Nyt lähtee sukat saamari jalasta. Niin että tää lähtee. Mikähän tääkin on sitten? Ei sano mulle mitään. Ei sano toikaan mulle mitään. Nyt on kummelia. Mitäs täällä kummelissa on käynyt? Ei mitään, sitten on kummelia. Tästä ei mulle sano mitään, mikä tämä on. Sitten on joku suoraan seinään. Yes, Pirates of the Caribbean. Vierailla vesillä. Joku poliisijuttu. Resident Evil. Noin. Siinä oli jotain leffaa. Sim City. Oi. Friday 13. Toi ei saada mulle mitään, mikä tää on. Hillittävän korea, hillittävän hauska. Stirettöskat. Ohjaajan versio. Kuolleiden aamunkoitto. Tässä on tämmönenkin elokuva, K18 versio. Mikähän tämä on? Lähdenkö tätä oi, mä voisin tästä nyt, mähän voisin tästä, viimeinen munaus. Milk, Sandra Milk. Tää voisi olla hyvä. Laitetaan tosta joku leffa tonne. Oi. Mikäs tää sitten on? Ei sano mitään. Sitten on tällainen kollektion, kauhukollektion. Mitäs tää olisi tätä kauhukollektion elokuvia täällä olisi sitten?
Pink my up. Pink me up. Siin on kyllä kovaa kauhua taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tämmöisellä retro kauhuboksilla. Mitä kauhua. Mitäs täällä vielä on sitten? Ei nää loppunut tähän vielä, Sitten olisi tämmönen. Tappaja sisällä. Tämmönen. Tommonen verisempi viikon loppu. Saa. Sitten on Dead of Days. Toi on ihan jees. Sitten on tämmönen Al Pacinon joku. Oikeutta kaikille. Al Pacino. Sitten on tämmönen. Ja vielä lopuksi on tällainen joku. Eiköhän tässä ole taas kattelemista vähäksi aikaa, mutta iso kiitos kyllä. Nyt voin sanoa, että nyt on sellaiset pläjäykset taas täällä, että meikäläinen kuittaja kiittää, että voi että kun sanon, että nyt on niin semmoinen iso käsi taas täältä heiluttaa. Voin kyllä sanoa, ei voi muuta sanoa kuin mennä sanattomaksi. Meikäläiseltä ei osaa kuin muuta kuin niin paljon kiittää kuin olla ja osaa, että nyt on semmonen kiitoksia nyt näistä leffoista, että ei voi muuta sanoa, että huikee paketti. Voin sanoa, että on semmonen paketti, että ei ole toista taas vähän aikaan tullut tästä huikeeta pakettia. Ja nyt on kyllä semmonen paketti, että meikäläinen kyllä on ihan pyöryksissä, kun tämmöisen paketin näkee. Näytän vielä tosta tommosen leffan. Näin, kyllä nyt on taas iso pläjäys ja niin iso kiitos. Tässä on kyllä semmoset leffat tähän heti kärkeen, että olisi katsottavana tämä Stone. Sitten voisi katsoa Pokka pitää, jossain vaiheessa katsotaan tätä. Sitten mua kiinnosti lähteä kattoon tätä. Olisiko tästä mitään Rat Pit ja toi yks, mä en muista kuka toi oli toi Julie Flaus vai mikä onkaan, se onkin ihan hyvä näyttelijä kans. Tää voi olla ihan jees. Ja sitten tämä 22 bullets. Eli onks tää nyt 22 luotia? 22 bullets. Eli ei oo 22 ruumiissa, 22 luotia, mä sanoinkin 22 bullets. Elokuva on raaka, tositapahtumiin perustuva tarina menneisyyden vainoharhaisesta miehestä, joka ei pysynyt piilossa peloiltaan. Näin.
Että tää mua kiinnosti kuin 22 bullets. Että kiinnostaa. Mikä toi 22 kiinnostaa totta kai. Ja tositapahtuma kiinnostaa aina, että minkälaista on tositapahtuma elokuva. Onko se saatu hienos koottuun. Nyt mä hiljennyn elokuvan maailmaan. Hiljentykää te, niin hiljennytte. Mä laitan teille videoon. Te saatte katsomaan videoa sillä aikaa, kun meikäinen kattelee elokuvaa. Sehän menee ihan hienosti, kun te katsotte video ja mä katson elokuvaa, niin se menee ihan hienosti näin. Ei muuta kuin... Mä tästä mietin vielä, että minkä mä nyt tästä luikkaan katselun. Kyllä mä illalla katselen vielä jotain, mutta... Mä voisin nyt katsella ehkä sen tyttö sinalle tähti tai sitten jonkun... Ja mä jätän illaksi tässä valinnan varaa illaksi. Teille kerrotaan sitten, että minkä mä katon vielä tänään. Mutta on kyllä niin kovaa leffaa tarjolla, että oksa pois ja hellät tunteet. On kyllä semmoinen... Liian nuori telotettavaksi. Mutta on kyllä semmoinen niin kuin elokuvat, että oksa pois ja hellät tunteet. Ja voin sanoa kyllä, että nyt ei tullut sitten... Bengalin tiikeriä. Tuli kyllä semmosia, senkin edestä sellaista ei tullut sitten, ei tullut tällaista. Mutta tuli niin kovaa katsottavaa, että kyllä meikäläisellä kiehtoo, että mikä tää yksi on. Tämäkin kun on tosi tapahtumiin perustuva ja sitten tää yksi. Että näin. Ei muuta kuin oikein iso kiitos jo näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.